Kiitoksia, arvoisa puhemies. Metsäpalot ovat muistuttaneet myös Mercosur-sopimukseen sisältyvistä kestävän kehityksen luvun ja sopimuksessa myöskin mukana olevan Pariisin ilmastosopimuksen tärkeydestä. Meidän on todella pidettävä huolta siitä, että Mercosur-sopimuksen toimeenpanossa noudatetaan kestävän kehityksen periaatteita ja niitä sovittuja standardeja. Meidän on luotava edellytykset kaikkia osapuolia tyydyttävään kaupankäyntiin. EU voi näyttää myös Brasilialle esimerkkiä. Tuore komission metsäkatoa käsittelevä tiedonanto näyttää, että meillä EU:ssa metsävarat vain kasvavat. Se on kestävän metsänhoidon ja monipuolisen puunkäytön ansiota. Voimme olla todella ylpeitä siitä, että jäsenmaamme hoitavat metsänsä pääosin hyvin ja kestävästi. Metsäasioiden käsittely täällä parlamentissa on kuitenkin hyvin hajallaan ja kaipaisi lisää koordinointia. Siksi muun muassa metsästrategian päivittäminen on ajankohtaisempaa ja tärkeämpää kuin koskaan aikaisemmin.